Varmaan ne sanat, mitä tässä on tullut esille, joustavuus ja luovuus, kuvaa aika hyvin kontribuutin toimintaa. Antti Lassi-Tikka, suunnittelu- ja kehityspäällikkö. Jani Laherto, konsernin laatupäällikkö. Ponsse suunnittelee, valmistaa ja huoltaa metsäkoneita kansainvälisesti ympäri maapalloa. Contribute oli meidän ICT-osaston yhteistyökumppani. Hyödynnettiin sitä sitten tässä meidän projektissa. Meillä oli tavoitteena ottaa käyttöön uusi työllistä sovellus tuotekehitykseen, jolla hallitaan kaikki tehtävät, mitä tuotekehitykseen liittyy, sekä asiakaspalautteet, tuotannon palautteet että meidän kaikki uustuoteprojektit ja niihin liittyvät tehtävät. Hyödynnettiin Contributen Jira-ohjelmistoa sen toteutuksessa. Jira on tehtävähallintasovellus, jota voidaan räätälöidä hyvin, hyvin vapaasti asiakasnäkökulma huomioiden. Eli Contributen konsultti on ollut vieremällä aina muutamia päiviä ja on pidetty tämmöisiä workshoppeja, joissa on luotu toimintamalleja, on testattu, on hiottu ja menty aina asiassa eteenpäin. Ja tämän projektin myötä, kun otettiin tämä Jira-tyylistä sovellus käyttöön, niin on saatu tehtävät priorisoitua, on saatu luotua läpinäkyvyyttä läpi organisaation, mitä tuotekehitys tekee, missä järjestyksessä. Ja työskentely on ollut kyllä hyvin sujuvaa ja vapaata ja rentoa. Ja tuntuu sille, että mitä tahansa toiveita meillä on ollut, niin kaikki niihin on ratkaisu sitten löytynyt. Mä voin kertoa ongelman, että mikä on, ja ei välttämättä pyytää mitään, ja he ehdottaa ratkaisuja, ja se on ollut tosi hyvä.